Moikka moi! Täällä on taas Lego Productions 4440 ja nyt olen saanut vihdoinkin tämän uuden pöydän ja tosta näette mun uuden hienon taistelukohan. No, mutta mä kerron tämän myöhemmin. No, elikkä tässä on mun second mission Mose. Joo, mä tiedän, tää on vähän huonosti kun mun kamera ei ole ladannut, tai tää kamera ei ole ladannut, mutta sitä täytyy. Okei, eli siis tässä on tällainen pitkä, vihreä silta. Tuolla on helikopteri, joka suojaa, ampuu kohti Sitten tuolla on tällainen kiva linnoitus. Voi vähän zoomata. Tuolla on Flick Missiles terroristia. Sitten täällä on muutama droidi. Tuolla on muutama terroristi, kun suunnittelee tätäkin. Ja sitten tuolla on toi tehtävä, mikä pitää tässä saada. Jep. No siis täällä on tällainen scout-tankki. Tuolla on kaksi tällaista